odottamaton lumisade. Ei oo sääukkoon ollut uskominen tänä talvena yhtään. Paitsi sen suhteen, että lunta ei tuu. Ei pitänyt nytkään tulla. Mut niinpä aamulla herätessä autoikkuna oli valkoinen ja niin sitä syttyy toivon kipinä. Eerikin kanssa menossa vasempaan nivuseen. Jos nyt, tiedä kuinka monta kertaa sinne yrittänyt, jos nyt vihdoin ja viimein sitten onnistaisi. Isompi ryhmä italialaisia lähti Tuumas-rennaan, niin lähtee Erkin kanssa Laxell-rennaan. Kerrankin. Lunta tulee kyllä melko hevisti vielä. Et sinänsä niinku, tää ei ole ehkä ihan se optimi. Melko tämmöstä uimista tää ylöspäin kyntäminen. Pyöhtärömmeli tää pitää kahlaa. Et yllättävä yhden yön lumisade tuli tällaiseksi vyötäröpyydöksi. Holy smokes. Noniin, tultiin alas vähän eri tyylillä lumen mukana. That was fucked up. So unexpected. Tänään kävin munkki. 3 vyöryä. Toivottavasti toi pohja on nyt sitten saavutettu sillä vyöryasialla. Ja tästä suunta on pelkästään ylöspäin. Hujanen ja Avela parkkeerasi tähän samalle parkkipaikalle, missä on viettämässä yötä. Ja huomenna lähdetään metsästämään Budaa. Mulla siis on nyt tuolla uusi patruuna. Toivottavasti taittelin bagin oikein. Ei niin, että haluaisin käyttää sitä, mutta on nyt sit varmuuden vuoksi kuitenkin. Huomenna myös selvii sitten, että onko mitään se kummempia henkisiä vammoja. Pelko. Se hiipii ihon alle hiljalleen varoittamatta. Ensin se ikään kuin koettelee, mistä kohtaa olisi helpoin pääsy. Se kuiskii korvan takana ja tunnustelee. Sekunti sekunnilta se valtaa lisää tilaa itselleen. Työntää juurensa syvemmälle ja syvemmälle. Yritän hengittää rauhallisesti ja silti se vain voimistuu voimistumistaan. Vähän semmoinen olo, että mitä taas tulee. Jatkan kuitenkin. Hiihto ennen kaikkea. Lumivyörystä on nyt kulunut muutama päivä. Selvisin hengissä, mutta olenko jossain sisimmässäni peloissani? Jättikö vyöryyn joutuminen henkisiä haavoja, jotka täällä mäessä ollessa kytkeytyisivät päälle ja lamauttaisivat? En tiedä sitä vielä. Olen kuitenkin kiinnostunut ajatuksesta kohdata itseni. Tässä siitä nyt me ollaan Bootbackin alku päässä. Janin kanssa mennään S-kuruun, vai onko tää banaani? Jompi kumpi. Mut joo, tästä näin lähdetään nakuttelee. Roope meni tonne Norttimäkeen. 2 sotilasta kohtaa taistelukentällä. Selviääkö taistelusta se, joka on taidoiltaan ylivertainen, vai se, joka pelkää sillä hetkellä vähemmän? Vaikka toinen olisikin taidoiltaan ylivertainen, voi pelko lamauttaa ja taidoiltaan heikompi poistuu kentältä hengissä. Pelko näyttäytyy 2 eri tavalla, jähmettymisenä ja panikoimisena. Jähmettyneenä emme pysty toimimaan, vaan jäämme paikallemme seisomaan. Panikoiminen puolestaan saa meidät juoksemaan fyysisesti ja henkisesti ympäriinsä ilman selkeää päämäärää. Näkyykö mitään? Melko ylhäällä ollaan. Välillä saa olla auringossakin. Se on ihan jees. Matkaa toppiin on hyvin vähän. Melkoista uimista on ollut. Saavuttiin teknisen kiipeilyn äärelle. Ja
placementteja pystyy tekemään nämä pleitit jalassakin. Pitää vaan katsoa noilla kärjillä, niin kuin Plumi tekee. Ottaa tarkasti tohon ja varmaan sama kuin kiipeily seinällä, että balls to the wall. Ja nyt on Cruksin paikka. Ja like a boss. On se helppoa, kun se osaa. No, niin. Jagger. Ja topissa ollaan, että heilahtaa. Siinä on kukkakalvia. Maisemat ihan ok. Yo man! Mitä sanoo maisteri? Hieno on, hieno paikka. Oliko hikistä? No kyllä siinä ihan työmaata oli, mutta Blumi auttoi niin paljon portaissa, että sehän oli helppo tehtävä duona. Ja duona yleensä se on niinku järkevää. Jep. Yksin kun painaa, niin on se melko... On, ja sit siinä perässä niin kun lyhytkin tauko silleen, niin saa hyvin palautua. Ja, lunta nyt ei ole ihan älyttömästi, mutta ihan hyvä fiilis laskusta. Yeah. Mitä juttuja mietit tässä vaiheessa ennen laskua? No mä mietin, että olen laskenut ihan päin persettä tässä viime aikoina. Lumi on ollut ihan paskaa. En ole saanut itsestäni mitään irti. Tässäkin niinku on kiviä kaiken näköistä, ette laskisi kiveen. Sama. Ette vetäisi pannuja. No nyt en tiedä. Siellä on muutama kohta, semmonen kapeampi paikka, mistä täytyy oikeasti miettiä vähän noita kiviä. Niin sitä mä mietin. Mutta lähinnä sitä, että hyviä laskumetrejä on tosi vähän ja itseluottamus on niinku aivan nollissa käytännössä. Mä oon laskenut tämmöisellä ohuella lumella nyt parikin laskua ja oon miettinyt sitä, että missä kohtaa tuuri loppuu. Että tässä saa olla kyllä tarkkana näiden kivien kanssa. All right. Yeah. Have a good ride. Kun vyöryyn joutuminen ei saanut kuolemanpelkoa laukaistua, seison seuraavaksi epäonnistumisen pelon edessä. Mäkeen lähtiessäni toivon olosuhteiden pelaavan puolellani, sillä ennen kaikkea laskemisen kautta etsin henkistä vapautumista. Irtautumista kaikesta, minkä yhtenä osana on myös pelosta luopuminen. Se tunne on jäänyt tänä talvena löytämättä. Välähdyksiä sen olemassaolosta olen nähnyt, mutta täydellinen irtautuminen on vielä kokematta. On selvää, että jos pelkään, en voi sitä saavuttaa ja siitä syystä pelko epäonnistumisesta on vahvasti läsnä. Luojan kiitos. En vannuttanut. Osuuko? Ei osunut edes, mutta pikku peikko pois selästä. Hyvin vedetty, oli kunnon kyydillä. Yeah. Yes. Aivan saakeli hyvä. 3, 2, 1, aja. Sieltä se tulee. Noniin. Hyvä toläytys. Otetaanko live-selostus? Otetaan. Ja Avela tulee alas seinää pohjoisen puolelta, pölläyttää hienosti, ottaa käännöksen vasemmalle, oikealle. Ottaa bootpackista hieman etäisyyttä ja sieltä tulee vanha ratalaskija hienolla tyylillä. Ottaa supervauhdit alakentälle, tässä on päivän kovin kyytinen lasku. Roope painaa 80 kilometriä tunnissa, eikä tunnu mistään. Nyt tarkkana kallion vierestä, älä osu kiville. Löytyykö linja? Linja löytyy pikkuhypyllä ja sieltä tullaan Roope Avela, Suomi, Finland. Uusi suomalainen kultakurkku, Jani Hujanen. Vapaalasku selastia since 2024. Mitkä fiilikset? Ihan vitu jees. Reissun paras lasku. Helposti. Miten tää kuppi ei petä? Ei, täältä löytyy aina hyvää.
Tää on hyvä mesta. Tää on Paul Silman speksaama vetomesta, niin tän on pakko olla hyvä. Vai mitä, Paul? Hienot jäljet jätit. Fyysinen ja psykologinen pelko ovat kaksi erilaista, mutta toisiinsa liittyvää pelon muotoa. Fyysinen pelko liittyy suoraan havaittavaan uhkaan tai vaaraan. Se voi aiheuttaa kehon reaktioita, kuten nopeutunutta sydämen sykettä, hengityksen salpautumista ja lihasten jännittymistä. Psykologinen pelko taas on abstraktimpaa ja liittyy usein mielen sisäisiin prosesseihin. Se voi olla pelkoa epäonnistumisesta, hylätyksi tulemisesta, arvostelusta tai omasta potentiaalista. Psykologinen pelko voi aiheuttaa ahdistusta, stressiä ja paniikkia ilman konkreettista ulkoista uhkaa. No laughter! Ha ha ha! Ha ha ha, we're having such a great time. Yeehaw! Ensimmäinen päivä sateiden jälkeen, niin ehkä hyvä tulla katselemaan, että miltä lumiolosuhteet näyttää, niin ainakaan me heti ensimmäisenä surman suuhun. So, No uutta. no uutta lunta, umppalumpa. No umpa today. Yeah. First day after, was it good day yesterday? It was sunny. A bit in Kvaløya. Today it's a lot better. Oh yeah, but how was the snow yesterday? You were in Kvaløya. On Well, you figured that one out, but yeah, that's how you say it in what, in German? any Auf language. Deutsch. Anyone would understand that. Yeah. Pelko pitää meidät kiinnittyneinä menneeseen tai huolestuneina tulevasta. Jos voimme tunnustaa pelkomme, voimme huomata, että juuri nyt meillä on kaikki hyvin. Juuri nyt, tänään, olemme yhä elossa ja kehomme toimivat ihmeellisesti. Silmämme voivat edelleen nähdä kauniin taivaan. Korvamme voivat edelleen kuulla läheistemme äänet. Tämä ajatus muistuttaa meitä läsnäolon tärkeydestä ja siitä, että arvostamme elämän pieniä hetkiä. Ei ollut ihan teistä lunta skinnaamiselle. Pari kertaa on vaihtanut tähän kävelimoodiin jo. Saas nähdä, onko meillä täällä mitään laskettavaa. Saappa nähdä, mutta joo, eikä puut paketään vähän. I thought you got old and weak. What? You just want to film. But I think you're just filming so you have an excuse to make breaks. Dude, Did the filming start when you started to get old? walk. Selvittiin ylös asti. Tästä toi viimeinen 10 metriä oli pelkkää kivikkoa ja kukkakaalia, niin tämmönen 10 metrin tiputus tosta ihan topista. Viimeksi Janin kanssa lähdettiin tästä kohtaa. Lämpöä on. Täällä on nyt melko lämmin. Siitä noin ja siitä noin. Joo. Sellaista. Yeah, rock on, dude. Helen Kellerin sanoin, vaaran vältteleminen ei ole pitkällä aikavälillä turvallisempaa kuin suora altistuminen. Elämä on joko rohkea seikkailu tai ei mitään. Tämä ajatus kannustaa meitä olemaan rohkeita ja tarttumaan tilaisuuksiin, vaikka se saattaisi tuntua pelottavalta. Kellerin mukaan turvallisuus on usein vain harhaluulo
Ja elämässä on tärkeää uskaltaa kohdata haasteet avoimesti. Joko seikkailuun tai ei mihinkään. Minkälainen on se elämä, mikä on kuolemanvaarasta, pelosta luopumisen arvoista? Entä onko sellaista kuolemaa, mikä on elämästä luopumisen arvoista? Kuinka suuria riskejä voi ottaa ja silti säilyttää hyvän oman tunnon? Entä mitä sitten elämä itsessään on? Onko elämäsi kenenkään muun päätettävissä kuin sinun itsesi? Ketä sinun tulee ottaa huomioon päätöksiä tehdessäsi? Live fast, die young. Rohkea rokan syö ja mitä kaikkia sanontoja niitä onkaan. Onko kunniakasta kuolla tehdessä sitä, minkä eteen sydän eniten lyö? Vai onko se vain houkan touhua? You were feeling it. Yeah, fairly. Yeah. I wasn't sure if the skis would float on the Yeah. snow or if it would go down to the crust. Yeah. Because it was less and less and less and less snow the further Oh we yeah, came and down. then there was this big crusty section. Really? Oh yeah, you didn't feel it. No, Because you were feeling it. I was feeling it. I wasn't feeling the Oh crust. yeah, yeah. All right. Sitten tuli pilvi ja sellaista. Tämmönen päivä tänään. That was fun. That was really good. Yeah. Best skiing in weeks. Oh yeah. That's not a lot. No. And that says a lot. Yeah. Alrighty. I just unbuckle a bit and then take down the camera and then down.